ikinä, koska koskaan ei tiedä sitä mitä tulee, mut pitää mitä tulevaisuus sisällä sisältää. Mitä se kätkä sisiin päänsä, se jalatalta pystyy viemään. Pysty täysin odottamatta yllättämään, saa viisaatkin pystymään yhtäkkiä tuntemaan olonsa poikkeavasti tyhmältä. Ja josta kumman syystä se on vaikeeta ymmärtää. Suu auki aivan ymmällään, seuraa maailman sairasta kehittymistä. Pahempaa suuntaa koko ajan edetään, julmemmaksi muuttutaan päivä päivältä. Epätodellista ja tuntuu epätodellisemmalta koko ajan mitä tapahtuu ympärillä. Eikä sillä vaikka kuinka kovin haluaisi pysty tekemään vittu yhtään mitään. Kun ei pysty perumaan eikä estämään mitenkään sellaista, joka jo valitettavasti on jo päätetty etukäteen. Täällä on ne osalassa pidettäviä meidän kansalaisilta, kaikilta ihmisiltä, mitä kaikkea vielä keksitään. Jotta ollaan askelta lähempänä dystopista yhteiskuntaa, jossa ei tuu olemaan ihmisoikeudellista yksityisen suojaa. Jokaista liikettäsi ja hengenvetoa valvottaa saralla tavalla kaikkea. Ja kaikista pahinta on, että suurin osa edes tapahtumista olemoksiskaan ollaan, kun ei huomattaisikaan. Ei avaa lampaita, kaikki on tyytyväisissä saatteessaan. Uutta hienointa teknologiaa, eikä tajuta sen orjuuttavaa. Elämän iloja eivät samalla tavalla niin arvostetaan luonto sekä sen antimet mieluummin unohdetaan. Nykyään katsotaan luonnon sijaan mieluummin melatoniinia vähentävää kirkasta säteilevää puhelimet tai tabletin näyttöä lasten nuorten keskittymiskykyä, jolla vitun tikkuilla vähennetään ja negatiivista värähtelyä liiskelle lisätään sekä pahaa oloa tehdään. Väsymys ylitse pääsemätöntä soluja myrkyttää väkiä, tottahan toki siitä. Korona syyttävät, valtamedian toiminta vitun hyytävää. Jos maski ei ole naamassa, saa paheksuvia, inhottavia katseita. Hallitukset vai syöttävät valheita, jotta saataisiin kaikki kulkemaan nykyajan modernina orjana kaaleissaan. Ja fakta on surullinen, tarpeeksi moni ei ole palvella, eikä todennäköisesti tule ole.